No niin, morjesta, moi. Tuli semmoinen juttu mieleen, kun tässä on se pahtoilla on vahtokebabia. Monsteriukko teki joskus siitä video, että se on toiseksi huonoin kebab, missä hän on syönyt. Rullekebab. Mä olin siitä vähän eri mieltä, mutta sen takia, että mä en ole sieltä rullekebabi koskaan ostanut. Pizzat oli siellä hyvät, tavallinen kebab ranskalaisilla oli hyvä, mutta rullekebabi joo. Monsteriukko teki siitä video ja miksi se oli huono, että siellä ei ollut yhtä lihaa. Myös mun kaveri Erkki on sieltä pari kertaa ostanut ja aikamoinen pettymys on ollut joka ikinen kerta, koska siellä ei vaan ole lihaa. Se on vähän niin kuin kasvisrulla. Ja minkä takia mä teen tämä video? Just sen takia, että siellä muuttuisi mun mielestä omistaja. Että siellä on ihan uudet ihmiset töissä, vaikka se onkin vahtokebab vieläkin, niin tilataan sieltä pirutta rullakebabi. Tietenkin tilataan vähän muitakin juttuja lisää, mutta mä haluan tilata rullakebabi. Avataan se ja katsotaan, miten paljon se on lihaa sisällä. No hei, mä tilaisin yksi rullakebab. Joo, paprikalla ja valkosipuli, majoneesi. Valkosipuli. Joo, sit muuta. Ja sit yksi aurajuustorulla. Valkosipuli. Joo. Ja sitten yksi sellainen annos, missä on ranskalaiset ja kebablihaa, mutta siinä ei saa olla mitään, ei salaattia, ei kastiketta, ei mitään. Ja okei, meinaatko se niinku kebab ranskalaisilla ilman salaattia ja kastikkeita? Kyllä. Ja sitten toiveena jos sais sitä, ootas, oliko se Veikka valkoinen vai paprikamajoneesi? Paprika. Niin paprikamajoneesi kuppiin siihen niin kuin erikseen, jos sais mukaan. Joo, Eli kebab ranskalaiset ilman salattia ja ei tomaattikastiketta ja kuppiin tulisi paprikamajoneesi. Joo, kyllä. Ja sitten yhdet pelkät ranskalaiset. Ja siihen kanssa sitten se valkosipulimajoneesi niin kuppiin. Eli aikamoista showta silloin, kun tilataan jana ruoka, niin se on aina semmoista, jos käytän Hesellä tai Mäkissä, niin mä en millä voi muistaa, miten se meni. Toinen ottaa, Miksu, sanoitko sä, jos me mennään johonkin Heseen, niin mitä me tilataan sieltä? No, ootas tullut tänne päin saanut valo. Niin. Toinen poika ei tykkää juustosta, niin hänen hampurilaisessa ei saa olla juustoa, ei salaattia, ei kurkkua, ei tomaattia, ei sipulia, eli pelkästään pihvi ja majoneesit. Ja sitten toinen poika taas rakastaa juustoa, mutta hän ei voi sietää majoneesia, tai no Hesellä siis ei voi sietää majoneesia, niin hänen hampurilaiseen tulee sitten niinku pelkät juustot ja pihvit. Näin. Niin. Unohtit sanoa, että tuplaa ranskalaiset yleensä, isommat. Aa, niin, isommat ranskalaiset. Joo, mutta jos mä menen Heseen, mä tilaan näin, että yksi kerrosateria, hampurilaiseen ei mitään muuta kuin pihvit ja majoneesit, saa olla grillimauste ja sitten tuplajuustoateria ja siihen hampurilaiseen ei mitään muuta kuin no, pihvit, juustot ja grillimauste. Joo, kyllä elämä on vaikea. Mutta ei mitään, mennään nyt hakemaan ne kebulat, kebabit. No niin, tässä sitten on meidän paikallinen vahtokebab. Mennään sitten hakemaan. No niin, kebabit haettu. Mun mielestä siellä oli silti yksi vanha tuttu naama, että jos sen sittenkin ei ole vaihtunut omistaja. Että siellä on vaan muutama työntekijä vaihtunut tai sitten joku semmoinen juttu. Niin, mutta nyt siellä oli semmoinen yksi nainen, oli tosi hyvä palvelu, oli kyllä niin kuin siinä, että tosi hymyiläs koko ajan ja semmoinen oikein niin kuin, no näyttäisi hyvältä, mutta semmoinen niin kuin tuntui hyvältä ihmiseltä ja tarjosi lapselle karkkia ja kyseli, että onko autossa vielä lapsia, että jos niilläkin
nekin haluaa karkkia. Mutta joo, siitä se. Tuli maksamaan 37,40 €. Hinnat on noussunut, mutta niin on myös kaikki muutkin hinnat, niin ei sitä voi sanoa, että se on niinku huono. Tai no, on se tietenkin huono, että kaikki hinnat nousee, mutta kyllä nekin pitää nostaa, kyllä mä sen ymmärrän, että se on ihan ok. Mutta katsotte nyt, minkälaiset on rullakebabit, se on se kaikista tärkein. No niin, kebabit. Miksu kerran se on jalapeno ulos tästä. Ne voi laittaa tänne, koska mä syön ne kuitenkin myöhemmin tai sitten samaan aikana. Mä tykkään niistä. Ne on ihan hyviä. Miksu on sit aurajuustolla. Ja mulla on ihan tavallinen rullakeva. Kaikesta tärkein. Niin. Koko on semmonen, ettei se niinku, ettei mitään kauhean isoo. Jos vertailee vaikka Turus, tai Raisos on semmonen kuin kristallkebab, niin tää on yli 2 kertaa pienempi. Avataan. Ja mä oikein avaan sen. No niin, miksu avaa ja katsotte, miten paljon on tässä lihaa. No, on se niinku, no on siinä lihaa, mut saattais niinku olla enemmän mun mielestä. Voisi olla enemmän. Mä muistan silloin, kun Erkki joskus tilasi, että ei se ole kyllä näin paljon lihaa ollut. Eli jos ne on kattonut sitä Monsteripossu-videon, mitä siellä joskus oli, niin on vähän laittanut enemmän lihaa. Mä en ole koskaan avannut sitä rullakebabia sillä tavalla, kattonut miten paljon siellä on lihaa, mutta näyttäisi vähän semmoista, että voisi olla kyllä enemmän. Mutta maistellaan, mitä maistuu. Lahdi. On hyvä. On. Tästä on meidän vaikea sanoa, kun tässä oli sitä leikavaa. Hyvä mausta. Ei mitään erityisen hyvää, mutta tai mitä? No, mulla aina ne kastikkeet on tärkeä, kun majoneesit. Mä tykkään, että kyllä mä otin valkosipulimajoneesi, niin tää maistuu mun mielestä tosi hyvältä. Että maistuu kunnolla valkosipuli. Joo, mitä vai sun on liha? En mä tiedä. Mä näytän teille. No. Saattais kyllä olla enemmän. Siis sais olla enemmän. Sais olla enemmän. Että tommosta sit vahton kebabilla. Kattosin niitä poikien toinen tilas kebab ranskalaisilla ilman salattia. Ja mä muistan joskus siellä oli, silloin kun tilasit kebabia, siellä oli semmonen kukkura päällä. Just mä jäin kiinni, mutta tässä oli jo semmonen niinku, no, olis saanut olla sitäkin enemmän. Voi olla sen takia, että saatti puuttuis, mutta kuitenkin ei ollut se iso, niin iso annos. Niin. Ja tietenkin mulle se menee jatko silti, koska se on mulla siinä aika lähellä. Ja mä tiedän, että mä yleensä muutenkin mä en tilaa rullakebabia, mä tilaan kebabriisilla tai ranskalaisilla ja syön paikan päällä. Siellä on niin kuin mun mielestä aina jos syöt paikan päällä, siellä on enemmän ruokaa kuin otat mukana. Mm-hmm. Niin silloin kun otat mukana kebab ranskalaisilla, niin sun täytyy siellä tosi äkkiä syötä, niin muuten ne ranskalaiset, ne ei ole aina hyviä. Mutta joo, tommonen video tämän kertaa ja pistäkö kanavaa tilaukseen.
katsotaan, ensi kerran mennään johonkin muualle syömään. Mulla on semmonen idea, että mentäis joskus johonkin oikein ravintolaan ja mennään punnittamaan ruokaa. Että otetaan vaakka mukana esimerkiksi Panchovilla. Mennään Panchovilla, siellä on sanottu, että kuinka pihvi, montako grammaa pihvi painaa. Otetaan vaaka mukana ja punitetaan ne pihvit. Katsotaan, tehdään joskus semmoinen. Ei mitään, pistäkää kanava tilaukseen ja me jatketaan syömistä ja semmoinen.